Tää tässä onkin sit Halisten koski. Toi Pato ja Turun vesilaitos on rakennettu heti vuosi TPS:n perustamisen jälkeen. Eli 1923. Just näin, ja toi vesilaitos on edelleenkin toiminnassa. Kyllä. Hei, tiedätkö mitkä noi on tuolla? Ne on kalaportaat. Mielenkiintoinen rakennelma. Joo, sieltä pääsee kalat nousemaan kudulle tuonne yläjuoksuun sitten noit portaita pitkin. Tää on vuonna 1995 rakennettu tähän padon yhteyteen tai kupeeseen, että lähinnä lohikalat ja tietysti mukkikalat niin kun pääsee tuon, se on joku 7 metriä korkea toi pato, niin sen ohitte tai yläpuolelle halutessaan. Näitä on erilaisia, tietysti näitä kalaportaita eri puolilla maailmaa, mutta toi on lähinnä tuonne pystyrako kalaporras, että sitten se on sellainen pieni kynnys tuolla pohjalla, että se on semmoinen pystyrako ja sitten tämmöinen niin kuin allas muotoisen kalaportaan vähän semmoinen sekoitus. Alun perin tähän suunniteltiin kaiketi semmoista niin kuin koskimaisempaa systeemiä, mutta sitten se ei tähän ympäristöön ja paikkaan sopinut tai sitä ei sitten hyväksytty, niin sitten tehtiin tämmöinen tekninen kalaporras. Noi lohikalat nyt varsinkin ja muutkin tietysti, niin nehän löytää niin kuin sen virtauksen ja pyrkii niin kuin ylävirtaan. Et toi mutkittelee aika paljon toi kalaporras. Siellä on 22 on noita tommosia altaita. Et se mutkittelee sinne sun tänne, mutta sitten ne aina löytää sen aukon tietysti, mistä ne pääsee sitten niin kuin seuraavaan altaaseen. Niin sillain ne pääsee sitten tuohon ylimpään altaaseen asti. Et siitä ne ei nyt ainakaan tällä hetkellä niin itse pääse. Käytännössä haavin kanssa ne nostetaan tuonne yläpuolelle ja sitten samalla pystytään sit tarkkaan seuraamaan, että minkälaista kalaa siihen nousee. Keväällä on ensin kirjolohellon kutuaika, niin silloin ensimmäiset lohikalat on yleensä ja usein vuosin ollut kirjolohia. Sitten tässä syyspuolella on sitten niin kuin lohe ja taimenen se paras nousuaika. Lohikalat pystyy hyvin lisääntymään tuossa vedessä. Sillain niin kuin kohtuu hyvänlaatuista, vaikka se on tuommoista savisameita. Tässä on kyllä aika isoakin kalaa välillä. Isoimmat taimenet, mitä mä nyt oon tuosta nostanut, niin on ollut jotain 7 kilon luokkaa varmaan. Ja sitten isoimmat lohet, niin 13 kilon luokkaa. Et tästä on saatu tästä koskesta ihan kalastamallakin niin semmoisia yli 10-kilosia kaloja ja muuta. Onhan tämä nyt aika lähellä kaupungin keskustaa tämmöinen mukava paikka ja tässä on kaikenlaista kahvilaa ja kanottivuokrausta ja kaikkea sellaista, niin miellyttävä paikka.